Okei, siis me tehtiin just tosi isolla vaivalla raparperimehua, eli me näytetään teille se. Kattokaa, me ollaan tästä niinku puristettu näitä raparpereja. Ollaan saatu kaikkea. Ja siis kattokaa, nyt me ollaan pistetty se tällaiseen. Me saatiin aika, niin sitten me ollaan saatu aika vähän sitä mehua, mutta no pistä sun lasi, Martti. Ja no mä en voi pitääkään. Mulla ei oo 3 kättä, Martti. Ja paina sitä. Ja kattokaa. Sinne. Ja kato, oota, pistään mulle vielä. Tänne mulla on vielä täällä. Mä vähän pistin sitä fruittia myös sinne. Mä pistän vielä vähän tätä itsessään. Kakkopasko. No niin, hyvä. Hyvä ja kippis! Tää on todella hyvää kyllä. Joo, pistän pohjalle vähän squeezea. Tää on todella hyvää oikeesti.